Mari Pekkarinen on vanha pelimies ja näkee kaiken taktiikkana, mutta oikeastaan se, mitä Petteri Orpo sanoi siitä, että raja tuli vastaan, niin siitä nimenomaan oli kysymys, että tässä mentiin sen rajan yli, jota vasemmisto ei periaatteellisesti voi hyväksyä sitä, että leikataan perusturvaa sillä, että indeksiä jäädytetään, ja se, että se vielä kohdistuu erityisen paljon lapsille. Eli vielä nykyinen hallituskumppani kohta entinen ymmärtää paremmin kuin tuleva oppositiokumppani. Ei, me olemme tarkka. Minun mielestä on ollut vaikea ymmärtää sitä, että niissä aikaisemmissa vaiheissa, niin, jos se kaikki järjen mukaan heidän olisi pitänyt johdosarvoon nähden ja jättää hallitus, he eivät sitä tehneet, mutta tekivät vasta nyt. Ja sitten sanon, että jos joku asia piti olemaan, minkä te hirttäydytte, niin kyllä se on tämä lapsiperheiden kurittaminen, mikä nyt tapahtuu. Sillä tavalla ymmärrän tätä ratkaisua oikein hyvin. Okei, lapsiperheestä. Joo, vähän ymmärrän. Lapsiperheestä puheen ollen Jouni Backman STP:stä, siis kutsumme tänne.